Antti Parviainen, kolmas peli nyt takana. Siellä on 6-3 luvut taululla. Tyydyttikö tämän päivän esitys päävalmentaja? No kyllä tyydytti, nimenomaan esitys tyydytti. Ja totta kai voittaminenkin on aina keskimäärin kivempaa kuin häviäminen, mutta ennen kaikkea esitys tyydytti. Että voisi sanoa, että tuossa toisen puolen ajan siinä puolen tunnin kohdalla vähän ote herpas ja kenttä venähti ja vastustaja pääsi siihen peliin mukaan, mutta sitten saatiin sekin korjattua. Että ennen kaikkea mikä tyydytti oli se, että miten joukkue esitti ja pelaajat suoritti tuolla tänään. Kolme maaottelua tässä kolmen päivän aikana hieman eri ryhmityksillä, mutta vastasiko tämä tapahtuma nyt sun mielestä siihen, mihin tätä oli suunniteltu valmistumista MM-kilpailuihin? No mitä suuremmissa määrin valmistumista MM-kilpailuihin nyt keväälle tuonne Habarovskiin, mutta mun mielestä jo valmistautumista 2015 ja 2016 kisoihin myöskin, että oli paljon pelaajia, jotka pelasi ja näytti pystyvänsä pelaamaan Kazakstanin tasosta joukkuetta vastaan. Eli Jääpalloliitossa tehdään pitkään tästä työtä paitsi nuorisomaajoukkueessa myös A-maajoukkueen osalta. No kyllä, sehän on nyt hienoa se, että miten siellä on 19-vuotiaat, 17-vuotiaat suorittanut, meillä on hienoa toimintaa 15-vuotiaissa. Ja hyvät projektit menossa, niin kyllä tässä niin kuin näyttää kansainvälisen jääpallon osalta todella hyvältä. Mites vielä, jos tähän peliin mennään, niin nostatko jotain erityisiä onnistujia tai jotain tapahtumia tai tilanteita, joissa oltiin oikeinkin hyviä? No Virtasen Pertti tietenkin teki tuohon toisella puolella muutaman niin kuin ihan game save ja antoi mahdollisuuden. Ja nyt sitten Markus Hiukka liberona niin sai kyllä meidän niin kuin puolustuspelaamista koko joukkueen osalta niin tosi hyvin kasaan. Ne ehkä nyt tässä. Joo, kiitos Paavi ja hyvää kevättä. Kiitos samoin.